Tervetuloa Setä Mieltä -podcastin pariin. Setä Mieltä. Ja me olemme Setä Mieltä. Sehän olisi sitten taas Setä Mieltä -podcastin paikka. Hyvä maiskautus. Oliko? Kirjoitatko nää joka kerta? Kyllä mä kirjoitan, joo. Introin, miten tää lähtee. Joo, ja mä treenaan. Huomaa. Mulla on viikkoa aikaa aina harjoitella sitä, niin kyllä tää niinku, se millä tavalla tää podcast lähtee liikenteeseen, se on mulle tärkeä juttu. Noi tonaatio on kyllä tosi hyvä. Ja se yllättää joka kerta, aina se on vähän erilainen. Eiks niin? Et ei tuu semmoista fiilistä tää Setä Mieltä -podcast täällä taas. Niin. Ei, kun vähän tänäkin pippuria, pikkusen chiliä siinä enemmän kuin. Ja meillä on kuitenkin niinku toistuva intro, joka on joka kerta sama. Mm. Ja joku muusikko voisi tehdä toki meille jonkun hienomman versionkin siitä, jos haluaisi. Mutta niinku tavallaan, että toi tuo siihen niinku jonkunnäköisen kivan kiksin siihen alkuun. Niin, se on pieni vähän paukku. Vähän niin kuin sitruunan lohen päällä. Niin, tai niin pieni no. Pieru. Pieni lohen päällä. Pieni pieru lohen päällä. Okei, en ole tulossa edes syömään. Ei, ravintolapäivä lähestyy mua. Mä ajattelin jotain alkaa tekemään. Hei, aamulla pakko pienestä pierusta sanoa, niin aamulla. Aamulla jostain syystä meidän koko muu perhe oli hereillä, ja mä sitten loikoilin siinä sohvalla vielä, ja sitten mä pikku pieruja päästelin ja annoin itseäni uploadeja siellä. Siis annoit itseäsi kädellä vai onko sä kännykkä, missä annoit isot apit? Ei, kun mä annoin itselle kännykkä. Siis äpinä. Tuli pieru ja sitten oli taputin siihen perään ja hei, ja enkore, sitten tuli enkore. Vähän niin kuin kunnon keikalla konsana. Mä en ole kyllä yhtään enkorea kuullut sulta ikinä, mutta tommoisen haluankin kuulla. Puhuttiin äsken striimauksesta ennen kuin alettiin nauhoittaa, niin sunhan pitäisi pitää tämmöistä jotain pierustriimiä. Se olisi hyvä muuta. Oikeesti. Kova. Se olisi niin, jengi varmasti olisi. Ja sit mä tiedän, että sä oot hyvä röyhtäilee, aakkoset, voisit röyhtäillä ne. Ihan varmasti niin kuin olisi tuohon Twitch-porukkaan. Niin joka maanantai 8-9 niin röyhtäilet aakkoset. Niin, ja sitten pitäisi vaan ehkä sitten ruokailisi siinä striimissä aina sen mukaan, mikä niin kuin kultivoisi mahdollisimman paljon pierua. Ja sitten vaan sille, nyt on pakko laittaa joku pyöriin, nyt tulee niin kuin isompi. Sitten tulee hetkinen. Hetkinen. Niin se vaatisi sen taidon, että se niin kuin pysyy siinä just sopivalla alueella. Niin, koska, se on fakta, että jos liikaa pierää, niin sitten tulee kyllä paskat. Ja kun puhutaan, että urheilussa ravinnolla on tosi iso merkitys, mä luulen, että tossa on vielä isompi merkitys. Pieriskelyssä. Niin. Mikä Antti, sulla kun sä oot kuitenkin tämmönen pierumestari, niin mikä sulla on semmoinen ravinto, joka erityisesti aiheuttaa pieruskelua? Kyllä mä sanoisin, että niinku viljat ja maito on aika semmoisia hyviä go-to vaihtoehtoja, jos tällaista pitäisi harkita. Mutta vatsani sekoittaa pahiten selkeästi jalopenot, joka on niinku, tää on tämmönen viharakkaussuhde. Mä tykkään sit mausta todella paljon ja sit välillä pitää vaan niinku tehdä tosiaan tämmönen niinku ratkaisu, että nyt mä syön jalopenoja. Ja sähän teet sen, eikö niin, me ollaan puhuttu tästä podcastista, sä teet sen tarkoituksella sen valinnan, että tänään mä syön jalopenoja ja huomenna mä kärsin. Joo, ja siinä pitää katsoa vähän sitä kalenteria, mitä siinä seuraavana päivänä on, että aamupäivällä, jos olisi joku palaveri, niin en missään nimessä söisi jalopenoja, koska sitten tulee vähän epävarma siitä aamun tilasta sitten. Että mä mietin, että mä haluaisin niin kuin lanseerata niin kuin jalopenoille kilpailevan tuotteen. Urhoiset penat. Niin, se on harmi, että Tomi et ole päässyt lavalle hirveän pitkään aikaa, koska tämä materiaali vaan paranee. Niin, mä tiedän. Ja siis mä en tiennyt, että niin kuin jalopenot tulee Suomesta. Siis täällä on tämä Jalotofu-firma, niin se tekee myös nämä jalopenot. Aivan. Sitäkö sä tarkoittaa, että lähtee jalottelemaan? Ja mä oon miettinyt paljon sitä, että kun niitä jalopenoja on niin kuin joskus alettu niin kuin viljelemään, niin kuin, että se on kuitenkin semmoinen pippuri, jossa on selkeästi niin kuin se jälkipotku tai takapotku tai miksi sitä sanoisi sitten. Niin kiertopotku. Se on, kiertopotku on niin kuin todella kova. Niin onko se niin kuin jotenkin silleen kasvatettu ja yritetty silleen, en tiedä miksi sitä sanotaan, niin kuin haetaan silleen eri lajikkeita. No, joku on niin, jalostanut. Niin, jalostanut nimenomaan jalopenon. Niin, tätä hain. Niin, mä ajattelin alleviivaa, kun se tuli vähän huonosti sieltä esille. Mä ajattelin, että ei tarvii, että sä ymmärrät, mutta ei se. Sitä on semmoinen orkesteri, mikä niinku laulaa noin halopeno. No niin. Halotofu.
Mitäs teille kuuluu? Hei, mä voisin päivittää, koska tota... Silsa Suspect, onko Silsa Suspect? Niin, mä oon saanut tästä viestejä tosi paljon, että on vastuutonta, että sulla on silsa jalassa ja käyt painimassa. Hei, ennen kuin sanot, niin tää on niinku ehkä paras cliffhanger, mitä meillä on ollut ikinä. Kyllä, ja teillekin mä laitoin, että nyt on tullut labratulokset, mutta mä suttasin siitä sen niinku tuloksen pois. Niin on. Joo, ja Anni, kun mä sanoin kotona, että Antti on nyt saanut tuloksen, niin se oli ensimmäisenä, näytä kuvaa sen jalasta. Ja sitten mä että ei mulla ole kuvaa sen jalasta, että mulla on vaan tulos, jossa tulos on peitetty. Sitten me oltiin eilen käymässä teillä katsomassa teidän vauvaa, mutta ennen kuin sitä vauvaa katsottiin, niin jumalauta, Annihan oli jo silleen, että nyt Antti sukka pois, että mä haluan nähdä sun silsan. Joo, ja mä otin sukan pois, niin kuin mitään mukisematta vastaan, ja otin sukan pois, että tältä tämä jalka näyttää, tuossa on toi varpaan kynsi, mikä on vähän outo. Mutta, ja sitten mentiin katsoa vauvaa. Joo. Ja tänään vielä puhuttiin, meillä oli, systeri oli kylässä, niin puhuttiin tästä, että systeri oli silleen, että eikö sulla ole semmoista niin kuin, jotenkin jäänyt semmoista fiilistä lapsuudesta, että jalat on jotenkin kuvottavia, että niitä ei oikein voi näyttää jotain tämmöistä, että hänellä oli jäänyt, kun faija harrasti maratonia tosi paljon ja sitten jalat oli tosi huonossa kunnossa joidenkin maratonien jälkeen, kun siitä tulee aika paljon toistoja sit askelia ja tällaisia, niin jalat saattaa mennä vähän huonoon kuntoon rakoille ja tälleen. Ja sitten sillä oli jäänyt jotain tämmöisiä pieniä traumoja siitä, että ei voi jalkoja näyttää. Niin sitten mä totesin vaan, että ei ainakaan eilen ollut yhtään mitään traumoja, että saman tien sukka pois, että tältä näyttää. Niin, Anni kysyi, että voit se näyttää sen, niin sä olit saman tien. Joo, tässä tää on. Joo. On jo ehkä omituisimpia keskusteluja taas niin kuin vähän. On. Mutta oli myös se niin kuin silsa suspektikin niin kuin omituinen mun mielestä, että se lääkäri on vaan silleen, että niin kuin katsotaan luomia ja sitten saman tien vaan, silsa suspect! Mutta... Niin, nyt tuli laboratoriosta, tuli siis viime viikolla jo niin kuin vastaus, ja vastaus oli negatiivinen, ei ole mitään silsaa. Eli nyt käytännössä sun jalka on katsottu turhaan. Kyllä, sitä on katsottu turhaan, mä oon rasvannut sitä turhaan tällaisella niin kuin lääkevoiteella. Kalliilla lääkevoiteella. Kyllä. Se oli, että onko sulla resepti tähän? Mä sanoin, että voi olla, että ei ole resepti, mutta tämä hinta on tämmöinen, mä otan tästä hyllytuotteen vai... Niin, se oli kuitenkin 13 euroa, niin ajattelin, että ei sillä nyt ole niin väliä. Tuetaan tätä yhteiskuntaa. Mutta joo, ei ole silsaa. No miltä tämä nyt tuntuu? Onko pettynyt olla? No vähän. Vähän on. Mäkin jotenkin niin kuin se draamallisesti tuntui niin. Siltä, että nyt olisi ollut siistiä kuin olisi. Tämä on vähän niin kuin sellainen ilmapallo puhkesi vähän ennen kuin. Niin, ja sitten silleen, että okei, no miksi kynsi sitten näyttää tuolta? Niin kuin jäi kysymyksiä. mä täytyy sanoa, että mä oon tosi pettynyt, koska mä odotin, että siellä olisi ollut silsa. Joo, ja okei, tässä on vielä pieni cliffhanger. Tämä näyte on kaksiosainen. Eli nyt tehtiin niinku tämmöinen lyhyt testi, ja sitten noin kuukauden kestää, niin tulee toinen tulos. Mutta lääkäri sanoi, että yleensä se ensimmäinen testi on positiivinen ja sitten se pidempi viljely kertoo negatiivisen tuloksen, jolloin ei ole sitä. Mm-hmm. Mutta nyt mulla oli jo tämä ensimmäinen oli negatiivinen. Joten sä voit yllättää. Mutta se on niinku todella pienet chanssit. Miten jos on mennyt noi testit sekaisin? No se on tietenkin mahdollista. Se on tietenkin. Ehkä mun pitää soittaa huomenna sinne laboratorioon ja sitä paitsi, oliko siinä valvoja, kun se testi otettiin? Ei, ja mä en tietenkään viittinyt tätä hoitajalkaan neuvomaan, mutta mun mielestä se otti se ehkä vähän niin kuin väärästä paikasta. Niin. Niin kuin silleen, että jos sormen olisin päästä. Ostanut munan, silleen. Munan päästä. Niin. Että jos mä olisin ottanut sen näytteen ilman mitään koulutusta tähän, niin mä olisin ottanut sen eri paikasta. Niin. Vähän hassulta tuntui. Niin kuin mä mietin vaan, että kun sä pysit multa sitä kysymään, että mihin se meni. Kokoelmiin. Mä oon viljellyt kaikenlaista. Oliko tää se sama, kun sulla oli se kynsivallin tulehdus, niin oliko tää sama kynsi? Ei. Tää kynsivallin tulehdus oli kädessä tässä näin, että siinäkin voisi olla varmaan silsa, mutta se on parantunut. Se on vaan, mä luulen, että mulla on pienestä asti ollut vähän toi ongelmallinen toi kynsivalli, niin tossa peukalossa, niin mä luulen, että se on vaan tämmönen normaali juttu, että siinä ei ole silsa. Okei. No mut harmi, ettei ollut, koska se olisi ollut... Jotenkin se viimeinen jakson jälkeen se on makeet, että sulla olisi ollut silsa. Niin. Mutta siis tässä on varmaan, sanoisin, että noin 3% luokkaa todennäköisyys ilman mitään koulutusta. Mutta ei se enää tunnu samalta. Se fiilis meni jo.
Niin. Jos on nyt positiivinen, niin sitten olisi jännitetty. Ja sitten olisi ollut negatiivinen. Sitten niin. Olisi ollut positiivinen niin. Silleen, että mikä hel... Niin kuin, sulla on niin kuin todella joku mutantti silsa. Mm. Ja nyt jos ne soittaa, että sulla on silsa, niin sitten mä sanon, että ei, hei, nyt meni jo fiilikset. En mä enää halua sitä silsaa, kun mä podcastissakin jo käsitelty niin. Se niin kuin meni se huippuhetki jo, että ei sitä saa enää takaisin. Vitsi, mä toivon, että se lääkäri kuuntelee tätä podcastia. Terveisiä, terveisiä sinne. Joo, Annelle terveiset. Hei, mitä teille kuuluu? Ei oikein mitään, mutta ei, siis paitsi. Mä oon nyt treenannut tällä viikolla 5 kertaa. 5 kertaa? 5 kertaa. Se on paljon. Se on paljon. Se on enemmän kuin 4 viikkona yhteensä. Joo, koska viimeksi kerroit nämä teidän kuntosalin rajoitukset ja sit selvisi, että sä et ole edes käynyt siellä. Sä oot niinku lukenut netistä, niin nyt sä oot käynyt siellä. Joo. Ja paljon sulla oli aikaa per sessio sitten käyttää siellä? Käytännössä 50 minuuttia. Joo, ja saunas menee 1,5 tuntia, eli... Sauna ei pääse. Ei ollenkaan. Ei, no niin. Onko se lukittu? Se ei ole lämmin, että siellä meni vaan vartti. meillähän tuli kotona hirveästi sanomista tästä, kun mä olin aika... väkevästi kommentoin sitä, että kyllä 50 minuutissa ehtii tehdä treenin, niin tämä yksi kotona asuva urheilija oli taas vahvasti sitä mieltä, että ei ehdi. Mutta mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että no mitäs meiltä Otto oli? No et siinä menee enemmän aikaa. Et siinä menee enemmän niin, aikaa. Niin, mutta se nostaa, se pitää pitkät tauot, kun voima nostaa jotakin. Mm. Niin, ja sitten kun, jos se jaksa, niin totta kai pitää. Mutta se oli jännä. Niin, jos on heikko, siinä mä mietin kanssa, että jos on heikko, niin tarvii paljon aikaa palautumiseen. Mm. Mutta tässä se onkin, mä huomasin, että mä sain 3 päivästä niin kuin tehtyä 2 50 minuuttia. Mut sit se niin kuin yksi treeni oli, niin nyt mä tänään kävin paikkaamassa, niin se oli sit niin kuin, se on niin kuin 1,5 tuntia melkein mennyt. Eli siis teikö sä yliaikaa vai jaoit sen vaan? Mä vaan jaoin sitten, että sit jos jäi kesken, niin mä sit siirsin seuraavaan päivään, mut sit mä tein myös toki niin kuin alkulämmät ja muut sit siihen. Onks teillä muuten salilla niin jengillä maskit päällä treenantessa? Ei oo ollut. Joo. Mut se on se 10 henkeä aika laajasti. Muutamme, ehkä sanotaan, että 30%. Joo. Ja. Meillä on ehkä nyt tullut silleen salille, että niin kuin, ellei tehdä jotain superhengästyttävää, niin sitten jengillä on maskeja päällä ja pukkarissa pidetään maskeja tällä. Joo. Mielenkiintoisia aikoja. Ja toi on porrastettu siis sillä, että sieltä pitäisi niin kuin muuten olla periaatteessa, niin kuin, että siinä ei ota samaan aikaan pukkarissa. Joo. Niin se on silleen ihan hyvä, hyvin tuntunut, tai aika turvallinen fiilis siitä on sitten treenaamisesta. Että. Eli pukkarista on poistunut tämmöinen miesten välinen keskustelu ilman pyyhettä, tiedätkö, missä seistää semmoisessa vähän liian härskissä asennossa, jotenkin tälleen näin. No niin, mitä meni treeniä? Okay, kyllä mä ehdin tekeästi, mun piti jättää alkkarit alta pois, että mä ehdin. Että joutui tiivistää tätä prosessia. Voi jatkaa metrossa. Se on nopeutettu small talki. Joo. Mitäs Villelle kuuluu? Sä oot ainakin tehnyt CrossFit-kisajuttuja. Joo, openi alkoi nyt viikonloppuna ja oli mikä tehty. Open? CrossFit Open, eli tämä niinku, onko se nyt maailman isoin urheilutapahtuma, eli käytännössä niinku netin ylikäytävä kilpailu, jossa on 3 viikon aikana on 3 lajia. Maailmanmestaruuskisojen ensimmäinen vaihe. Ja mitä tarkoittaa maailman isoin tapahtuma? No siihen osallistuu aika helvetisti jengiä. Okei, niin kuin kaikki osallistuu samalla tavalla ja... Kaikki kuvaa videoa ja laittaa Instagramiin siitä. Joo, se on osa sitä. Joo. Siitä saa lisäpisteitä. Ja mielellään Facebookiin ihmisille, jotka ei tiedä lajista mitään, niin kommentoida, että 21.1 tehty, tuli aika kova tulos. Niin joo, Että se kuuluu siihen ohjelmaan ilman muuta. Mutta joo, se alkoi ja tuli, oli tarkoitus tehdä itse asiassa tänään se treeni, mutta mentiin eilen salille ja oli semmoinen hyvä fiilis, että mä ajattelin, että nyt tehdäänkin se tänään alta pois. Meni hyvin. Mikä se aika, mitä sulla nyt oli? No siis se oli semmoinen treeni, missä aikaraja oli 15 minuuttia. Mä sain sen 9 sekuntia vaille 15 minuuttia tehtyä. Eli kuitenkin sain tehtyä sen aika harvoin on noin treenejä saanut tehtyä sen timecapin sisään, että ihan tyytyväinen. Jos nyt saisit valita, niin juoksitko mieluummin Cooperissa vai tekisitkö se uusiksi? No siis nyt, jos mun pitäisi tehdä, niin menisin juokse Cooperin, koska mulla on olkapäät niin hapoilla, mutta ei se nyt niin paha olla. Mutta... Mitä siinä piti tehdä? No siinä piti tehdä tämmönen seinälle kiipeily tyyppinen alkuun ja sitten sen jälkeen naruhyppelyitä ja niitä joka kerroksella lisää kiipeilyä ja lisää naruhyppyjä niin, että viimeisellä kerroksella on 21 tämmöistä seinäkiipeilyä ja
210 naruhyppyä. Okei. Okay. Eli seinäkiipeily periaatteessa punnerusasennosta, käsillä seisonta-asentoa seinälle ja takaisin. Ja sitten kun niitä tekee todella paljon, niin keskikroppa alkaa vähän väsyä. Joo, paitsi tässä, niin kuin mä teen tämän niin sanottuna skaalattuna versiona, eli se on sitten vähän helpotettu. Eli... Mitä sä tarkoitat niin sanotusti? Mitä? Mitä sä tarkoitat niin sanotusti? No en mä tiedä, kun sen voi tehdä niin kuin NS-oikeana versiona ja sitten tämmöisenä skaalattuna. Mitä se tarkoittaa se skaalattu? Siis? No sitä, että se on helpompi ja käytännössä siellä on siis... Esimerkiksi tässä oikeassa versiossa on naruhyppelyt on tuplanaruhyppelyt, sun pitää hypätä tuplahyppyjä. Mut mikä tämä skaalaushomma nyt on? Tehdään helpommaksi. Helpommaksi. Miksi? Sen takia, että Pille ei pystyisi muuten tekemään sitä treeniä. No sitten se karsiutuu. Niin karsiutuukin. Ei, hän ei, en ole menossa. Jos tulee yllätyksenä, niin hän ei ole menossa MM. Mutta onko tämä niinku ajatus sitä, että useampi ihminen pääsee mukaan seuraavaan kierrokseen, kunnes se pudotetaan? Mutta ei tässä tipu kukaan. Tässä ei tipu, että tämä on niinku kilpailla itseensä vastaan. Niin kukaan kilpailla itseensä vastaan. Tämä on tosi joku tämmöinen. Niinku, koska, mut mun vaan piti sanoa, että mä niinku, kun näin sulta sitten kuviin, niin mä olin vaan, että aika kovat toi setti vaikuttaa. Tai niinku näytit kaikkesi antaneelta ja niinku arvostus nousi entistä kovemmaksi sinua kohtaan, niin mä mietin itse, että olisi kiva testata joskus, mutta en mä ainakaan vielä lähtisi. Mutta mä vaan kiinnostaa tämä skaalaus, koska mä haluaisin kanssa sitten semmoisen, niin kuin, mulla on tässä skaalattu Cooperit, juoksin 4 kilsaa. Ongelmahan ehkä siinä niin sanotusti määrättynä versiona tekemisessä on se, että ei mulla ainakaan niin kuin taidot riitä tekemään. Ensinnäkään tuplanaruhyppyjä, niin mä pystyn tekemään niitä muutamia, mutta mä en pysty tekemään niitä. En mä nyt pääsiskään sitä treeniä loppuun asti määrättynä, mutta esimerkiksi se, että mun pitäisi tehdä 90 tuplanaruhyppää, niin en mä pystyisi, jolloin se mun treeni niin kuin jäisi väistämättä semmoiseksi tyngäksi. Sitten mä harjoittelisin varttitunnin tuplanaruhyppää. Ajatus on niin kuin saada siitä tavallaan treenivasteesta suurin piirtein samanlainen Villelle ja sille niin kuin huippukisalle. Että se tuntuu suurin piirtein samanlaiselta. Okei. Vähän niin kuin tasoitus golfissa, niin ehkä se on niin kuin lähellä sitä. Yes. Mä en tiedä, voiko olla joku 50 tasoitus, mutta jotain semmoista. Voi olla. Siis voi olla. Siis golfi, kun sä aloitat pelaa golfia, niin sun tasoitus on 54. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Eli. Ja siis mulla oli siistiä, mä pääsin kattoon Suomen kovimman naisen ja Suomen kovimman miehen niin kuin suoritusta. Se oli ihan siistiä kattoa tämä ensimmäinen laji. Ja sitten juttelin tänään sattumalta yhden mun valmennettavan kanssa ja hän oli tehnyt tämän kanssa perjantaina. Sitten kysyi, sä sanoit, että tulee olkapäät kipeä. Mä kysyin, että tuntuuko missään, että tuli olkapäät kipeästä pohkeet, kun oli niin paljon hyppyä. Ei tuntunut missään. Ajattelin tehdä taas niin kuin huomenna uudestaan. Joo, mutta ne on siis ihan ammattiurheilijoita. Joo, kyllä. Tekikö siis Jonne ja Emilia, tekikö sitä teidän salilla sen? Joo. Okei. Okay. Ehkä jopa, mä en ole ihan varma, ehkä jopa edustaa meidän salia tänä vuonna, että se on ihan siistiä. Okei, okay. Aika makea. Millainen fiilis se on katsoa siis oikeasti semmoisen tyypin tekevän karsintalajia, jolla on niin kuin täysin realistiset mahdollisuudet, jopa todennäköisyydet päästä itse kisoihin. Taitaa itse asiassa molemmilla olla. Nyt tässä vaiheessa, tämä oli mun mielestä tämä tylsä laji kattoa, ei siinä oikein mitään katsottavaa, eikä ne, kun tämä on vaan silleen, että ne liikkeet ei ole haastavista, vaan tehdään niin kuin mahdollisimman nopeasti ja näin poispäin, ei ne joudu pitää siellä breikkejä juuri ollenkaan ja muuta. Ja sitten kun on vielä ensimmäinen laji, niin me ei tiedetty esimerkiksi tuloksia, me ei tiedetty, että missä niin kuin ollaan leaderboardilla tällä hetkellä ja muuta, niin en mä jaksanut edes kovin kauan katsoa sitä. Joo, meneekö nyt sitten, niin tietyt nopeuden saavuttaneet ihmiset pääsee ns. Seuraavalle kierrokselle? Ei, kun kaikki pääsee seuraavalle kierrokselle. Ja sitten kun nämä 5 viikkoa on ohi, saattaa tulla, mä en muista nyt miten tänä vuonna menee, saattaa tulla jotain lisäkierroksia, koska on tämmöiset oudot ajat. Mutta yleensä se on mennyt, että siitä pääsee sitten seuraavaan kierrokseen, mikä on sitten jo live-kilpailu jossain. Ja sitten on nämä itse MM-skapat. Joo. Oliko se niissä MM, kun mä muistan, me katsottiin silloin. Joo. Sen illan muistaa kaikki paikalla olleet. Niin lihapiirakan jälkeen. Arttu Viskarin keikka. Arttu Viskarin keikka ja maailman isoin lihapiirakka. Ja sitten mentiin katsoa CrossFit Gamesia. Kyllä. Ja käytiin keikallakin vielä. Se oli itse asiassa aika kiva päivä. Oli. Super siisti. Aamulla saunaa. Joo. Mutta eikö siinä ole sitä, että siinä oli sitten niinku, siinä jengi veti niinku nimenomaan aikaa, tai siinä joku osasta, että sitten aikaa vastaan, siinä katsotaan sitten sen viimeisessä. Joo, tässä oli niinku enemmän se, että asioita, mitä sun pitää tehdä mahdollisimman nopeasti, ja aikaraja on 15 minuuttia, eli jos et sä siihen mennessä ole tehty, niin sitten sulle tulee niinku sakkopisteitä periaatteessa. Aivan. Mites niin sitten, onko joku, joka, niinku, mikä oli niinku nopein aika? Mä en ole kattonut näitä yhtään, että siis Jonne taisi tehdä,
en mä edes uskalla veikata, koska sanotaan, että se oli niin kuin lähempänä 10 kuin 15, minkä se tekijä saattoi olla allekin. En mä muista yhtään, mitä se oli, mutta en ole katsonut, mihin aikoihin noin. Todennäköisesti alle 10 mä veikkaisin, että siellä on niin kuin, ehkä maailman siis kärkitulos taisi olla joku 727 siinä. Joo. Mutta se on tietysti se on niin kuin kolmen skaban kokonaisuus, että Et se, mikä se ratkaisee niinku tuolla tasolla, niin on se, että sä pystyt niinku mahdollisimman varmasti suoriutumaan niistä kaikista kolmesta lajista. Viisi. Eikö se ole viisi? Ei ole tänä vuonna kolme. No niin, joo, mä oon hyvin paljon. Okei. Joo. Mutta varmaan ihan siistii kuitenkin katsoa niinku tolleen noita huippuja. Onhan toi tosi makea myös sillä, että sä pääset niinku osaksi sitä. Kyllä. Ja sit kiinnostaa katsoa ne kisat, koska niinku jos miettis vaikka jos fudikses, niin, niin pääsis potkimaan jotain vapareita, niin kuin joku niin kuin olisi tämmöinen, siis, että sä osallistut siihen jollain tasolla, että voit päästä johonkin eteenpäin vähän, mutta anyway, niin sitten selkeä se engagement siihen itse kisaan niin on tosi paljon suurempi tietenkin. Se ja sitten myös se, että sitten kun salilla niin kuin suuri osa jengistä tekee noita lajeja ja meillä on vielä niin kuin normia ohjelmoinnissa, että vaikka sä et olisi kisassa mukana, niin sä teet ne lajit, jolloin kaikki tietää, miltä se tuntuu. Ja sitten on niin kuin supersiisti katsoa, miten nämä ihmiset niin kuin pärjää. Mutta toi on niin kuin monessakin asiassa niin kuin, on vaikea arvostaa sitä se kokeilu. Mm. Ja mun nyrkkeily on hyvä esimerkki, kun mä katsoin siis nyrkkeilymatsan jonkun kardin kokonaan, niin sitten tuntuu ne alkupäin ja keskitason niin kuin matsit siinä, että mitä noi on kyllä hitaita ja miten ne ei näe. Mutta niin kuin ne on niin huippuja, siis jos itse olisi vähänkään kehässä, ne tekee ihan mitä haluaa, mutta sitä ei taju, kun se näyttää niin kuin, sitten huiput vielä niin kuin erikseen siinä, niin että ne tosi hyvät saa ne muut näyttää huonolta, vaikka ne on ihan helvetin hyviä. Kyllä. Ja toi antaa sitä perspektiiviä ja arvostusta toki varmaan niihin tekijöihin. Joo, ja just tänään käytiin siis duuniporukan kanssa painimassa, niin puhuin just sitä, että se on niin kuin siisti fiilis siinä vaiheessa, kun sä treenaat normaalisti ihmisten kanssa, jotka on todennäköisesti parempia kuin sinä tai suurin piirtein samalla tasolla, niin sä et huomaa sitä omaa kehittymistä. Mutta sitten kun sä painit jonkun kanssa, joka ei ymmärrä hommasta mitään, niin se tuntuu ihan supervoimalta. Sä voit tehdä niin kuin mitä vaan ja sitä fiilistä niin kuin on vaikea siellä pitää mukana siinä päivittäisessä treenissä. Ja on tossakin sama, jos sä oot kovassa kunnossa, treenailet yksinäsi, niin et sä tiedä, että sä oot kovassa kunnossa. Ja sitten tämmöisessä se näkyy. Tai toisinpäin, sä et tiedä, että sä oot huonossa kunnossa, tai kuinka huonossa kunnossa oot, ennen kuin sä teet tommoseen ja tajut, että okei, mä oon Suomessa tällä hetkellä 50,003 tai jotain. Mä ehkä niin kuin peilaan niin kuin omaan kehitykseen taas, niin kuin, kun olen aika monena vuonna osallistunut siihen ja katsonut, missä menee, niin se on niin kuin asti nähdä, että kyllä se niin kuin pientä kehitystä tapahtuu, niin kuin, vaikkei se niin kuin leaderboardilla ylös kiipiminen jossakin niin kuin 40 000 joukossa, niin ei se ole se juttu, mutta on se kuitenkin kiva nasta katsoa, että on mennyt johonkin suuntaan. On, ja sitten varsinkin jos niin kuin näkee tuommoista kehittymistä, pitää mielessä myös, että laji on nuori ja laji kehittyy koko ajan ja koko se porukka kehittyy, niin se, että jos siinä porukassa kehittymisessä pääsee vielä kehittymään niin kuin tavallaan suhteessa muihin, niin sit on tehnyt asioita oikein. Minkä ikäinen laji niin kuin 2000-luvun alusta suurin piirtein. 2001 taitaa olla, niin kuin, kun crossfitti on alettu virittelemään. Hyvin nuori. Hyvin nuori laji vielä. No, hei! Ville, sulla oli muitakin aiheet siellä. Joo, oli. Yksi tämmöinen. Ainakin yksi tosi hyvä aihe. Mulla oli kaksi aihetta, mä en tiedä kumpi oli se tosi hyvä aihe, mutta ajattelin kysyä tämmöistä aihetta, jota eilen Antilta kysyin, ja tämä kääntyi vähän ehkä nikkarointityyppiseksi keskusteluksi, mitä en välttämättä hae, mutta haen ehkä sellaista, että mä pohjustan tämän. Meillä on kotona keittiössä pieni taulu, jossa on meidän lapset kuvattu joskus niin kuin pienempinä, ja se taulu on niin kuin huonosti kiinnitetty. Eli lähes joka kerta, kun meidän eteisen ovi paiskataan kiinni, niin se taulu tippuu alas. Ja kaikki meillä on silleen, se ensimmäinen reaktio, kun se taulu tippuu, voi vittu toi taulu taas tippuu. Ja se monesti se tulee siis neljästä suusta yhtä aikaa, tämä sama lause. Ja mitä sen jälkeen tapahtuu, niin joku aina ottaa sen taulun ja ripustaa sen siihen samalle paikalle. Ja tietysti niin kuin fiksu ihminen, niin kuin me kaikki tiedetään, mitä sille pitäisi tehdä. Se pitäisi ottaa se vanha ruuvi siitä helvettiä ja laittaa siihen joku semmoinen kiinnike, jolla se taulu pysyisi paremmin. Mutta ei, se on niin merkityksetön asia loppujen lopuksi. Se on tullut jo vähän semmoinen, tiedätkö, meemi tai tämmöinen läppä kotona, että se on se, voi vitu taulu, taas se tippu. Niin onko teillä himassa tämmöisiä
juttuja, jotka te tiedätte, että on aina vaan rempallaan, ne ehkä ärsyttää, mutta te ette tee niille mitään, jaksa tehdä mitään, tai ne on niin merkityksettömiä, että ihan turha tehdä tolle mitään. Mulla ainakin on, tai meillä on tosi paljon sellaisia juttuja, ja osaan mä pystyn suhtautumaan monessa tilanteessa silleen fiksusti, että okei, no tää pitäisi tehdä, että tehdään se sitten varmaan, että kyllä se jossain vaiheessa tulee se kipu niin isoksi, että sitten sille tekee jotain, mutta että esimerkiksi olisi pitänyt jotain pinnotteet vetää johonkin terassiin viime kesänä, no ei tapahtunut, eikä no, pakko tapahtua tänä kesänä, että muuten ne varmaan lahoo tai muuta, että sitten maksaa aika ison hinnan siitä. Mutta tosta tuli mieleen tosta taulujutusta, että mua ärsyttää todella paljon asiat, jotka ei niinku toimi silleen fiksusti. Että jos joku laite on vaikka suunniteltu huonosti ja mä käytän sitä ja se ärsyttää mua joka kerta. Ja sit kun tulee joku huono päivä, niin kuin esimerkiksi jos tommonen taulujuttu olisi päällä ja sit tulee huono päivä stressiä ja sit se taulu tippuu, niin sit se taulu lentää kyllä niinku roskiin tai niinku se seinä lähtee tai jotain. Mä haan jonkun talta ja vedän siihen uuden reijän, mihin sen ruuvin saa tai jotain. Sitten jossain vaiheessa saattaa mennä niinku yli, mutta nämä ärryttää mua yllättävän paljon, semmoiset pikkujutut. Mm-hmm. Mulla on kattovalo pitäisi vaihtaa. Ja mulla se, onko se lamppu palannut? Ei vaan siis tämän niinku sisustuksen projekti. Et mä oon kaikki muut, mutta mulla on niinku viimeinen valo vaihtamatta. Ja mulla on se uusi valo ollut nyt kohta 4 kuukautta paketissa siinä vieressä. Ja sitten on siitä paketista tullut se sisustuselementti mulle tällä hetkellä. Että en mä vaan niinku... En mä näe mitään syytä, miksi mä niinku vaihtasin sen. Palannut lamppu esimerkiksi, jos meillä olisi niinku jossain vaikka, että siinä on 3 lamppua, yksi niistä on palannut. Ei mikään ongelma. Mulla itse asiassa keittiössä on tapahtunut, että ensin yksi vilkku. Ja mä en enää huomaa sitä vilkkumista. Mutta sitten joku kaveri kävi siihen, että mä otin jotain videoista. Mä olisin, että mikä tämä palo oikein täällä on. Vilkku koko ajan. Ja sitten se palo, seuraava rupesi vilkkuu. Ja seuraava. Ja sitten mä oon niinku, no ne nyt menee. Ja siis silleen, että mä mietin, jos on 3 lamppua, 1 lamppu niin kuin ei toimi, ei haittaa yhtään, 2 lamppua ei toimi, vielä on valosaa, se toimii, se laite. Mm. Ja sitten tässä on myös se, että lamppu on yleensä korkealla. Erittäin haasteellinen tällaiselle 168 sentin varran omaavalle niin kuin lähtee vaihtamaan jotain lamppuja. Sitten vielä, jos olisi 1 lamppu ja se vilkkuu, sitten mä ehkä alkaisin niin kuin suunnittelemaan tätä, että tälle pitää hiljakseen tehdä jotain. Ja. Meillä on mulla on kanssa ollut siis varmaan nyt ainakin 1,5 vuotta kylpyhuoneen katossa on yksi lamppu, jonka mä oon siis ottanut, mä oon ottanut sen palaneen lampun irti ja se on semmoinen ihmeellinen, siis tiedättekö te, lusianeidon päähän laitetaan semmoinen pyöreä juttu, niin se lamppu on sen muotoinen, semmoista niinku pyöreitä loisteputkea, joka tarkoittaa sitä, että sä et löydä mistään kaupasta sitä, että mun pitäisi mennä joko lamppukauppaan, tai nettiin etsimään semmoinen lamppu. No se lamppu on siinä meidän mikron vieressä ja se lamppu rehottaa siellä auki, mutta mä en näe, joku siitä aina kotona huomauttaa, mutta kun siellä kylpyhuoneessa on helvetisti muitakin lamppuja. Mm. Eli vaikka sieltä palasi 10 lamppua, niin siellä näki silti vielä saunoa, kyllä, käydä suihkussa, pestä hampaa, niin mä en näe sitä syytä, että miksi mun pitäisi niin, nähdä vaiva sen suhteen. Itse asiassa muakin kylppärissä siis semmoinen tilanne, että siinä on 2 lamppua, se toinen on päällä, noin 5 sekkaa, ja sitten se hyytyy. Aina, kaikilla on tollanen lamppu kylppärissä. Ja sitten mä katsoin, että mikä tuossa on vikana. Sitten mä katsoin sitä lamppua, se on tullut ulos, että sitten roikkuu joku johdot jo. Ja vaan silleen, että mut kun tästä näkee, jos se toinen, ja sitten mä unohan väliin, että se aina vaan niin on, ja sitten se häviää. Mä sen aikaa ehtii näkee vähän paremmin, mutta... Ja siis lamput on muutenkin, mä niin, niin samaistun tuohon Villeen, että se on joku outo lamppu. Ja sitten silleen, että... Okei, mä tilaan tämän netistä, sitten menet jotain outo lamppu, sitten joku mikä E40, sille, en mä tiedä. Sitten silleen, mä oon varmasti tehnytkin tämän, että okei, no nämä lamput maksaa 3,90, mä tilaan 3 eri, että joku niistä sopii tähän, mutta tommonen vielä. Kuinka monesti, jotta mä niin ostaa lamppuun, sitten kyllä mä muistan, mikä näin se pää on. Sitten menee kauppaan siihen. Ei mitään käy. Ja sit sulla on hima täynnä, että sulla on hima täynnä lamppuja, jotka ei käy mihinkään. ja sit mä huomannut, kun on se peruslamppu, siis se perus, onko se nykyään LED-lamppu vai mikä se on, siis joka käytännössä käy mihin vaan, niin mä oon myös ruvennut niin laiskaksi, että jos jostain niin kuin kriittisestä huoneesta palaa lamppu, esimerkiksi lastenhuoneesta,
niin mä saatan mennä ja ruuvata tuolta työhuoneesta niin kautta pelihuoneesta lampun irti ja laittaa sen, koska sille ei ole niin väliä. Mutta se kun lastenhuoneessa pitää olla lamppu, koska mä en jaksa, siis jaksa ja sit mä unohdan ostaa. Siis kuka muistaa ikinä ostaa kaupasta lamppuja ennen kuin on se ihan vihoviimeinen hätä, että vaikka sulla on sinne kauppalapulle kirjoitettu se lamppu, jumalauta, aina se unohtuu. Siis mulla tuli noista korkeista asioista mieleen. Meillä on siis ilmahormeja huoneessa tai huoneissa, ja sitten kun asutaan Helsingissä, niin sit tulee semmoista jotain katupölyä tai jotain, ja sitten se ilmahormi ympärille muodostuu semmoinen pieni ruskea tai tumma semmoinen rinkula. Pölyrinkula. Joo, niin kuin sinne kattoon. Mutta se on niin kuin katossa, ja mä oon miettinyt, miksi mä en ole tehnyt sille mitään. Sitten fakta on se, että meillä ei ole mitään niin kuin mulla ei mitään, ellei mä jollain mopilla alas sitä sieltä niinku siivoamaan. Mä en ylety sinne millään. Ja sitten mä naureskelin sitä, että se on ärsyttänyt mua 1,5 vuotta, ja nyt mä eilen hyväksyin sen, että mä en ole tekemässä sille mitään. En mä voi tehdä sille mitään. Mä voin pyytää jonkun tyypin tekemään sille jotain, mutta sekin on noloa, niin en mä ole tekemässä sitäkään. Sekin on muuten jännä, että ne on jotain sellaisia juttuja, että saattaa niinku 1,5 vuotta häiritsee. Sitten kun se tekee, niin sinne menee kuin 5 minuuttia. Sitten on se, miksi mä oon kärsinyt tästä niinku 1,5 vuotta, mitä helvettiä. Mut toinen vaihtoehto on just se, että päästät vaan irti siitä. Tämmöistä on, meillä on tämmöinen rinkulaittoa. Mutta tämmöinen niinku sen Strömsson henkinen. Tässä on tämmöinen ongelma, mutta antaa se olla. Niin. Se on ongelma, mä oon hyväksynyt sen, se ei haittaa mua. Niin. Mä riitän tämmöisenä. Niin. Vähän tähän liittyen, ennen kuin mennään Villen toiseen aiheeseen, niin te juotte molemmat varmaan kahvia kotona ja teillä on varmaan joku kuppi, niin kuinka monta päivää pystyy juomaan niin kuin samasta kupista, Tomi? En päivääkään. Mä arvasin, monta kertaa, onks vain yksi? No jos mä juon sit saman tien lisää, niin sitten joo, mä juon, mutta jos siinä on ollut tauko, niin mä vaihdan kyllä heti. Mikä on riittävä tauko, tunti? Tunti vielä menee. 4 tuntia. 4 tuntia, joo. Se on niin kuin 1/6 päivästä. Joo. Mikäs Villellä? Mä pystyisin juomaan päiväkausia, siis viikkokausiakin. Mutta kyllä meillä aina joku sen laittaa sen käytetyn kahvikupin astianpesukoneeseen. No. Se on harvemmin minä itse, koska mä oon sitä mieltä. Siis, ja esimerkiksi niin kuin vesi, mä käytän tommosia shakereita, mistä mä juon vettä, niin mun mielestä niitä on ihan turha pestä, koska mä juon vaan vettä ja niistä juon vaan minä. Tai vaikka niistä nyt sattuisi joku toinenkin juomaan, niin ei sillä ole väliä, me ollaan samaa perhettä, että ei se niin kuin ole niin suurta merkitystä. Mä pystyisin juomaan helposti kuukauden samasta kupista. En mä ehkä kuukautta, tai no ehkä silleen tietyllä pienellä pyyhkimisellä. Niin, siis semmoisen niinku, niin, tai pikku huljuttelu, siis semmoinen, niinku, että sen niinku näkisi sen vaivan, että sen laittaisi pesukoneeseen ja sitä kautta pyörätäisi, ei mitään järkeä. Joo, ja siis meillä käy sama efekti, että niinku työhuoneestakin niinku kahvikuppi vaan katoo. No, sitten on silleen, että missä mun kahvikuppi on? Niin. Ja sitten tulee motkotusta siitä, että sä voisit joskus viedä tää työhuoneesta pois. Miksi mä vien? Siis, se on sama kuin se heittäis mun läppäri helvettiin. Niin kuin silleen, se on työväline. Mutta tossa on muuten jännä siis se, että ne tulee sokeeksi niihin kahvikupeille, mitä on työhuoneessa. Koska mä muistan, että mä laitan tiskejä koneeseen. Mä oon se tehty. Ja sit mä käyn välillä niin työhuoneessa, että on niin 4 kuppia ympäri sitä huonetta niin eri paikoissa, mihin mä oon aina jättänyt sen. Se, missä mä oon huono ja mikä on erittäin kuvottavaa, on se, että mulla on duunipaikalla ollut pahimmillaan, niin mulla on saattanut pöydällä olla just niin lähemmäksi 10 kuppia niin kahvikuppia, joissa osassa on niin vanhaa kahvia. Mm. Ja siis silleen, että niin niissä on aikoja. Kerros. Niin, ja on niin tyyli alkanut kasvaa joku semmoinen home. Mm. Niin. Sit kerran, suspect. Niin, silsa kasvanut, niin siitäkö mä sen saanut. Sitten kerran meidän siivoja tulee kysyä, että saaks nämä kupit viedä pois? Joka on silleen, että totta kai vastaus on kyllä, mutta sitten toisaalta se on myös silleen noloa, että ei mä vien nää itse pois. Mutta siis joo. Haluatteko kuulla homeeseen liittyvä älyttävä asia, joka lähti just mieleen? No. Tein tänään makaronilaatikkoa kotona ja sitten mä otin ajatuksessani otin siis juustoraastepussin jääkaapista ja katsoin, että täällä on yksi avattu pussi ja sitten ropsautin siitä vähän siihen päälle. Nyt muuten dunkkaa niin kuin vähän liikaa homejuustolta ja kyse oli kuitenkin mozzarella. Sitten mä katsoin sitä pussia niin kuin tarkemmin, että ei perkele, kyllä tää on homeessa. Sitten mä mietin, että siihen on semmoinen pieni 5x5 senttiä niin kuin keko. Niin mitä mä teen? Otaks mä sen pois vai en? Paskan marjat, mä otan sen uuden avaamattoman pussin jääkaapista ja peitän, että kyllä se siellä
menee. Kuka sen söi? En mä tiedä vielä. Mutta nyt katsoa. Mä tiesin itse, missä kohtaa se on. Niin mä en ottanut siitä kohtaa. Enkä tuu ottamaan. Sama, mä en tykkää sinihomejuustosta. Edelleen, jos mutsi tekee mökillä vaikka pizzaa meille, niin se jättää niinku osaan, että ei tuu sinihomejuustoa. Ja se on just, että mä en pysty syömään sitä, ellei se ole se ainoa vaihtoehto. Että jos on vain pizzaa, missä on sinihomejuustoa, niin kyllä mä sitä sitten syön. Joo. Joo, toi on hyvä taktiikka. Mutta siis mä olin jo nähnyt vaivaa siihen, että sä keittänyt makaronit ja ruskistanut jauhelihan ja laittanut sinne, mä laitan usein tuoreen juosta, siis tehnyt kaiken niin kuin valmiiksi. Ja sitten niin viime minuuteilla, niin jos siellä nyt pieni semmoinen, tiedätkö, vajaan niin kuin nyrkin kokoinen kökkäre on niin kuin homeista haisevaa juustoa, niin mitä? Ja siis terve immuniteetti, niin kyllä se tollaset. Kyllä. Kestää, ei se siinä niin, ja jos se ei kestä, niin tiedetään sitten niin. Kuka sen on, kenelle niin. Menee pakki sekaisin, että kuka sen kohdan on syönyt. Niin, ja sitten silleen, että okei, pitääkin katsoa vähän, että pitäisikö sulle maitohappobakteereet syöttää niin. Tai joku, niin, että kestäkään. Niin, onko se nyt silleen, jos on mantelipuurossa, pääsee naimisiin, jos on hometta makaronilaatikossa, niin pääsee sairaalaan. No mutta ikato, nähdään, mutta älä huomenna vielä ennen tota lounasaikaa julkaise tätä jaksoa, koska tein aika ison annoksen. Mä ajattelin, että sit kuitenkin syödään vielä huomenna. Tää laitetaanko kello 12 ja kuuntelette sitten ruokapöydässä. Niin. Se olisi hyvä mun. Joo. Mutta tästä tulee hyvä cliffhangeri tähänkin jaksoon. Joo, liikanen vetelee, kuuntelee Setä Mieltä podcastia ja syö makaronilaatikkoa sille. Jotenkin kiertää. Oliko tässä sinihomeja? Oliko se vielä jotain? On. Tämä oli mun mielestä niin mielenkiintoinen teema ja tätäkin oli pakko pohjustaa Antin kanssa hieman, mutta radiossa keskusteltiin siitä, että kun mennään pissalle pisuaariin, niin pidetäänkö pippelistä kiinni, kun pissataan pisuaarilla ollessa, niin Tomi, mikä on sun kanta? Ei. What? Mitä helvettiä? Mitä? Miksi sä pitäisit? Mitä? Mitä vittua? Ja siis tässä radio-ohjelmassa oli myös muutama. Siis Jaajo oli sitä mieltä, se oli ihan järkyttynyt, kun tämä oli siis aamulypsyn keskustelu, niin tämä nuori kundi tukee oli sitä mieltä, että ei sitä tarvitse pitää kiinni. Sitten ne haki vielä jonkun toisen radiojuontajan toisesta studiosta sinne, joka oli myös sitä mieltä, että ei sitä pidä pitää kiinni. Jaajo oli aivan järkyttynyt, katsojat tuli satana, WhatsApp räjähti siellä, tuli linjoja myöten läpi. Mä kerroin tämän Antille. Niin Antti oli se, että mitä heille, totta kai kusella ollessa pidetään kiinni siitä. Sitten mä kerroin, että himassa mä kysyin Otolta, ei tarvi pitää kiinni. Siis niin kuin mitä? Mä en edes pysty niinku osuun sinne, vaikka mä pidän kiinni siitä. Niin? Miten toimii? On? Miten te vaan niinku heitätte sen sinne päin ja annatte siis mennä? Miten tää niinku käytännössä menee? Miten te ette osu pisuaariin? No, siis en mä... Kyllähän nyt munasta pidetään kiinni, kun ollaan kusella. Ei tarvi pitää. Siis jos sä kaadat jostain niin kuin kannusta vettä jonnekin, sä pidät siitä kiinni. Niin. Paitsi jos se kannu on automaattinen ja sitten tulee vettä muutenkin. No siis kyllähän se vettä tulee, mutta ei se nyt oikeaan suuntaan lennä. Ja täytyyhän sun varmistaa. Siis täytyyhän mä ymmärrän, että ei sitä tarvi puristaa eikä niin. Mitenkään ruveta lypsämään. Mitä sä horjahdat? No en mä horjahda. Mä olen ammattilainen. Mitä mä ihmetin tätä, että ihan kun se olisi niinku ihan käsittämätön suihku, mitä ei voi niinku sellainen vapaan kaupan vesisuihku. No se niin on! No voihan se olla! Ja siinä voi tapahtua yllättävää. Mikä yllättävää siinä voi tapahtua? Kyllä sä tiedät, mitä sun virtsaputki siis käyttäytyy. Ootko nähnyt semmoista... Hetkinen! Kuinka vanha sä olitkaan? Mä oon 38, 39. Niin, mutta siis, voi olla, että parissa vuodessa... Niin, ehkä tässä on joku heikko virtaus. Sanotaanko näin, että jos se käyttäytyy, niin ei se niinku yllättämään pääse. No, että kyllä se pääsee. Kyllä mä oon yllättänyt siis joka päivä. Musta tuntuu, että te olette niinku jossain puolen metrin päässä. Että siis vaikka olisi pöntöllä näin ja oikein tsemppaat, että nyt tuohon suuntaan, niin silti saattaa tulla semmoinen välisuihku jonnekin suoraan vasemmalle. Joo, siis joo. tämän takia mä en koskaan kuse seisaltaan, kun mulla on mahdollisuus istua, koska se siis oikeasti se välisuihku. Ja sitten ei tarvi käsiä. Sitten ei tarvi käsiä. Silloin ei tarvi käsiä. Sitten se roikkuu siellä, se menee sinne suurin piirtein oikeaan suuntaan. Mut meppä kusemaan seisaltaan, niin jumalauta se lähtee niinku tonne suuntaan, vasemmalle ja oikealle. Pahimmassa tapauksessa kahteen eri suuntaan. Ja mä eka mietin, että onko se siitä, että teillä on niin, niin iso jortikka, että se vaan niin jotenkin heitetään sinne, mutta sitten se osuisi niin sinne veteen. Niin ei sitäkään. Ei se ole mutta okei, myönnettäkään se, että joskus
on semmoinen olen, niin mä pidän sitä alkuun. Ja sit mä siihen, nyt on haulussa, nyt voi ottaa iisisti ja nauttii vaan niinku elämästä. Eikä se edes ole niin haastavaa. Mä niinku näen sitä silleen, että vaikka se menisi sinne, niin kyllä mä varmaan varmuuden voiko silti, että ei mulla niinku... Hei. Ja mulla on toinen käsi kuitenkin sitä kännykällä. Ei mulla tulisi mieleenkään olla pitämättä pippelistä pisuarilla kiinni. Siis. Mutta se täytyy myöntää, että jos mä olisin vaikka baarissa, missä on saman pisuari ääriä ihmisiä, niin sit mä kyllä niinku pidän kiinni, koska se on sit kohteliasta. Koska mä voin mennä siihen. Eli omalla pisuarilla sä voit olla vaan niinku ruikkia menemään kuin joku saatana. Mä ruikin menemään, mä asun sinne, mihin pitää osua. Ei se, no miksi sä pidät sitten yhteispisuaarilla kiinni? Ihan vaan tämmöisenä niin kuin visuaalisena vinkkinä, että se on vähän niin kuin liikaa vie tilaa. Että se joku tulee täyden niin revittelemään, niin se on epäkohtaista muille. Ai visuaalisesti. Kuuluuko siihen siis tämmöinen Jeesusmainen käsien levittely? Mikä taitaa joku voittaja-asento, missä pitää olla, niin testosteronitasot niin nousee. Eikö se näin mene? Tekee vaan kädet pystyssä olla. Siis mä kusen tolleen suihkussa. Tadaa! On se niin. Hei, älä please ota tätä kusen suihkussa, koska nuori mies, jolla on niinku testosteronitasot semmoisella levelillä, niin se kun kusee suihkussa, niin se haisee vuorokauden se koko kämppä. Me ollaan kielletty häntä kusemassa suihkussa. Ja joka kerta kun hän tekee, niin hän joutuu kloritella vetää se kylppäri uusiksi. Tästä muuten hyvä tarina. Kaveri kävi sillä, että se oli vanhemmillaan käymässä. Se oli päättänyt saunareissussa, niin, hän ei jaksa mennä pesään, että hän nyt kusee tuohon kiukalle. Senkin mä muuten todistanut kerran. Mutta hän vaan kusee tuohon niin saunan ohjelmaa, että ihan samaa, niin että kyllä se jää haisee. Samana iltana oli naapurin kissa päässyt saunaan ja kussut sinne saunaan. Se on ihan hirveä haju ollut. Se on ihan paskana siitä, että mitä tämä kusi haisee. Kaavet on ihan niin kuin, miten mä menen tunnustamaan vuoneen? Kusi menee, mä tiedän. Kelaa, kun se luottaa hirveä paineet ja sitten sanoo, että mun on pakko tunnustaa. Sitten menet sinne aamupalla pöytään, äiti ja isä, mun on teille jotain tunnustettavaa. Kusin sauna. Niin no, äidin ja isän sykkeet nousee vähän turhaa. mä oon pohtinut tätä kusemista siis. Miettinyt sitä, kun mä usein käytän siis koirat ennen kun mennään nukkumaan, niin iltapissalla meidän takapihalla. Mm. Ja usein niihin aikoihin itselläkin aika kova kusi. Ja sitten mä mietin, eikö tässä nyt perkele samalla voisi kuusta itsekin? Koska säästys vaivalta, että sitten ei tarvitsisi mennä vessaan enää. Mä oon kun oli oma huone vanhempien luona, niin se oli toisessa kerroksessa. Niin kussus. No, se oli, mä en jaksanut mennä alakertaan ja se ikkuna oli auki. Oh. Mä kusin sen ikkunasta. Nyt mä vaan jatkoin unia ja tyytyväisen. Sillä mä pidin kiinni. Oliko siinä semmoinen hyttysverkko? Ollaanko me puhuttu tästä lavuaaripissaamisesta? Hei, ollaan muuten puhuttu. Koska siinä on mun mielestä vähän sama, että se on vähän niin kuin silleen, oot jossain tilassa, missä on vaan lavuaari, tai että vessanpönttö on liian kaukana, ja sä et vaan jaksa, niin sitten siinkin pohdit sitä, että pitäisikö vaan se käy mielessä, mä aina niin kuin, ei viitti, mutta kyllä se käy mielessä. Tämä muistaakseni Curb Your Enthusiasmissa oli jakso, missä Larry David kusi lavuaari jossakin ollessaan kylässä, koska se... Siinä oli joku sellainen ongelma, että se ei saanut siis vessan ovea lukkoon, kun sitä oli korjattavassa ja se oli niin kaukana siitä ovesta, että se pelkästään joku tulee sisälle. Niin, se piti kiinni siitä ja sitten joku tuli kuitenkin avasi sen oikein sanon munakädessä siellä lavoarilla kusella. Niin. Tästä se muistaakseni lähti silloin. Joo. Ihan loistava. Mä mietin, että olisi mulla vielä. Niin, no ehkä tää. Ootte sitten kussut ikinä niin kuin sänkyy? Ollaan. Mitä se tarkoittaa? Niin kuin siis... siis nuoremmalla iällä yöllä nukkuessa kussu sänkyy. En ole. Joo. Sä oot. Kyllä. Joo, mä en ole kuin kerran, mä muistan, mun voin kertoa tämän nopeasti. Mä näin semmoista, tää oli itse asiassa kaksi vaiheita, niin mulla myös vuoti nenä verta tosi paljon, kun mä olin pienenä. Se saattoi niin kuin yhtäkkiä vaan vuotaa verta. Ja mulla oli useampia tämmöisiä kokemuksia, missä niin kuin mä näin jotain painajaista tai unta, missä sitten niin kuin se, mä niin kuin tiedostin, että mä nieleskelen nyt verta. Ja tässä tapauksessa se oli silleen, että mä olin niin kuin jossain tappelussa puistossa. Mm. Ja sit mä herään siinä unessa niin kuin silleen, että mä oon niin kuin tajuttomana ollut siinä puiston maassa. Ja mä nieleskelen sitä verta, että mulla tuli verta nenästä. Mut sit samalla, kun mä herään siitä, mä näen tästä niin kuin jalkojeni välistä suihku lähtee suoraan edessä.
Ja mä herään siihen silmät auki, mä kusen housuihin. Niin tää on niinku ainoa muistikuva, mikä mulla on. Mä oisin kussut pienenä. Mut se täytyy myöntää, että mulla on niinku, mä oon muutaman kerran herännyt siihen tunteeseen, että mä unessa kusen. Ja mä herään sit, että ei vittu, no nyt mä oon kussut varmaan housuihin. Niin mä oon ihan semmonen olo, että niinku se jää niin vahva mielikuva siitä, että oli semmonen, että nyt on tosi lähellä. Siis tuli vaan tää tarina mieleen siitä, mä kuuntelin Mark Norman nimistä koomikko, joka sanoi, että, tai sitten kysyttiin, että onko sillä ollut tällaista, sanoi, että joo, ja itse asiassa aika pahaa, että sillä oli joku trauma jäänyt eläimistä, se oli niin kuin tosi pienenä, että se oli nähnyt jonkun luontodokkarin, ja sitten siinä luontodokkarissa oli myös kerrottu tämä, että niin kuin eläimet merkitsee alueensa reviirinsä kusemalla, niin hän ei kussu siis housuun, vaan hän niin kuin seiso sängyllä ja kusi siihen niin kuin sängyn ympärille sen takia, että se pelkäsi eläimiä niin paljon. Että se merkkäsi reviiriä. Joo. Ja oliko tämä unissaan? Tämä jäi vähän niin kuin hämäräksi, että ilmeisesti osittain ainakin unissaan, mutta siis tätä oli jatkunut siis ei nyt 20-vuotiaaksi asti, mutta hyvin lähelle. Niin kuin, se oli oikeasti joutunut käymässä psykologilta jotain, se oli okay. Hauskan kuullainen. Mä en muista, mulla ei mitään niin kuin pahoja yökastelukokemuksia sinänsä ole, mutta on tullut yökasteltua, mutta yhden storin mä muistan niin kuin semmoisesta 5-6-vuotiaasta, ehkä siis alle 6-vuotiaasta, niin kuin meidän vanhassa kämpässä Suomussalmella, just se Airbnb, missä jätkätkin oli silloin yötä, niin muistan vaan sen, että olen mennyt alakertaan niin kuin vessaan ja sitten en ole mennyt siis vessaan, vaan mennyt roskikseen. Siis on vedettävä roskis, mä en sen aukeudun siihen lirittää. Faija on ollut siinä keittiössä silleen, että mitä sä teet? Siis täysin tiedostamattomassa koomassa, mutta. Yksi nimeltä mainitsematon kaverini, niin hän ravintolaöiden jälkeen, tai niin kuin ravintolailtojen jälkeen, niin käveli unissaan ja oli ollut anoppinsa luona yötä. Ja hän ei sitä ollut tiedostanut, mutta siis mitä oli tapahtunut oli se, että anoppi oli ollut aamupalapöydässä jossain niin kuin 8 aamulla juonut kahvia siinä ja tämä kaveri tulee sinne keittiöön ilkosillaan. Avaa astianpesukoneen, kusee sinne ja lähtee pois anopin edessä. Mutta siitä täytyy olla jo vähän promilleja pohjalla. Joo, varmasti. Tai onkin, kaverin tietää. Mutta tämä oli mun mielestä hauska. Ja sitten jotain pyydelty anteeksi sen jälkeen. Se oli vähän tämmöistä. Mutta muistitko sä itse, että sä tekisit? Jotenkin hämärästi näin. Mutta koska mä mietin sitä, että sit herää myöhemmin, tulee aamupalapöytä, huomenta, niin kuin ihan siinä. Ja olipa jännä uni. Miksi tämä haisee kusi? Mutta tässä on kai jotenkin silleen, että tätä tapahtuu tämän kaltaisen juttu aika usein, että se ei ollut enää mikään superjärkytys, mutta tolleen tarinana niin oikein hauska. Hei, kundit, olisiko jakso suurin piirtein? Tässä. Alkaa olla tässä. Hei, kiitos paljon ja kuulijat, niin hei, me ollaan saatu kysymyksiä teiltä pitkään aikaa. Eikö niin pyydetty? Ei olla pyydetty. Nyt pyydetään. No pyydetään sitten. Okay, niin lähettäkää kysymyksiä. Niin, mihin? Vaikka Instaan. Instaan. Niin. Nähdään siellä. Hei, kiitos kaikille. Moi moi. Moi moi.